Tervetuloa. Tervetuloa meikäläisen viralliseen KOMS-kouluun, Eli me puhutaan tänään tiimikommunikaatiosta. Ihan ensimmäisenä. Ihan ensimmäisenä tämä alkaa suoralla informaatiopläjäyksellä. Kuunnelkaa tarkkaan. Hyvä kommunikaatio tarkoittaa täsmällisten, absoluuttisten tietojen jakamista. Nyt ollaan sodassa ja turhat jorinat jätetään pois. Jokaisella on oma tehtävänsä ja myös oma vastuunsa puhua tarvittava ja ainoastaan tarvittava. Pelin jälkeen sitten hehkutetaan hienot ultit ja pelin jälkeen voivotellaan epäonnistuneet hetket. Pelin aikana puhutaan ainoastaan asioista, jotka auttavat voittamaan. Tämä on tosi tärkeää, on tosi tärkeä. Eli kesken pelin ei puhuta mitään turhaa paskaa. Me ei puhuta sitä, että kun meni omaa ultiplörineksi tai joku kävi hakemassa sut tai jotain tällaista, vaan me puhutaan vaan semmoisia juttuja, mikä auttaa voittamaan? Hyvä kommunikaatio ei myöskään ole sitä, että kaikki puhuu, vaan hyvä kommunikaatio on sitä, että kuunnellaan. Ja jotta voidaan kuunnella, niin on vain hyvin rajatun määrän ihmisiä puhuttava kerrallaan. Tämä on äärimmäisen tärkeä. Tämä on äärimmäisen tärkeä, nimittäin monesti, monesti tiimiympäristössä aina, tota, korostetaan sitä, että lisää komsseja, lisää komsseja, lisää komsseja. niinku kuin kollatkaa, kollatkaa. Mutta oikeasti ne callsit ja ne kompsit luultavasti on siellä, mutta kuka ei kuuntele. Ja on hirveän tärkeää, että se on määrätty, ennalta määrätty, ketkä puhuu ja mitä ja muut kuuntele. Kaikki ei välttämättä kannata edes puhua. Mä voisin sanoa jopa nokkasääntönä, että vähemmän komsseja on parempi. Me voitaisiin tehdä tästä esimerkki. Me voitaisiin tehdä tästä esimerkki. Tässä on Auda Mihin mulla hävistyi? Auda sity. Tehdään, tehdä, tota tämmöinen tehdä tämmönen, tehdä tämmönen tota noin, lyhyt harjoite. Mä, mä, demonstroin, mitä tarkoittaa keskimäärin tiimisi kompsit. No

Kenji flankilla, Kenji flankilla, Kenji flankilla, Kenji flankilla, Kenji flankilla, Kenji tappaa. Seuraava tyyppi sanoo sitten. Hili, hilja, hilja, hilja. takana tarvitaan hilja, hiilia, hilja, hiilaa, hiilaa, hila, Ja vielä yksi. Hi Laitetaan neljä tyyppiä puhumaan. ei Hei vittu, vittu tuo jätkä Ei No Nyt kuunnellaan sitten. Nyt kuunnellaan miltä kuulostaa nämä tämän tiimin komsit. Ottiko valmiin? Nyt saa vaan kuulla miltä kuulostaa tämän tiimin komsit. <laughs> Laitan tästä volat takaisin no nollille. Laitan tuon pikkusen oikealle. Tuo ihan oikealle. Tuo ihan vasemmalle. No niin. Nyt lähtee. Tämä on tiim Amen komsit. Kenji Flankille, Kenji Flankille, Kenji Flankille, Kenji Flankille, Kenji Kenji tappaa. <tulun> Saitteko mitään selvä? Saitteko mitään selvä? Mä voin itse sanoa, että näillä komseilla kukaan ei kuule mitään. Ja siellä itse asiassa oli informaatio, mutta kukaan ei tule ikinä ymmärtämään, mitä siellä yritettiin sanoa. Kunnon sillä toisen kerran. Kenji Flankille, Kenji Flankille, Kenji Flankille, Kenji tappaa siinä. Mä en halua kuulla yhtään tällaista komssia. Mä haluan kuulla, mä kuulla niin täsmällisiä, absoluuttisia. Mä haluan, että ihmiset kuuntelee. Se on paljon tärkeämpää kuin se, että kaikki huuttaa päällekkäin. Okay, okay, okay. No niin, mennään seuraavaan juttuun. Meillä on siis se, että oleellista, oleellista näissä tiimikomisseissa on se, että puhetta on niin vähän, että kaikki tulee kuulluksi. Tämän takia ei myöskään tule toistaa sanottavia useammin kuin kerran. Esimerkiksi ananananananana ei ole hirveän hyvä komsi, koska se tavallaan se vaan floodaat sitä, ä, saturoit sitä teidän tiimi kommunikaatio. Se riittää, että sanot vaikka kahdesti. Ana, ana, ana. Se pitää riittää. Älkää toistako itseänne ne niin tois, niin kuin toistamiseen, toistamiseen. Kaksi kertaa pitäisi riittää. Mutta jos aloitetaan kuitenkin siitä, että nyt me ollaan kuultu se, että mitä niiden kompsien ei pitäisi olla, niin ruvetaan puhumaan siitä, että mitä niiden pitäisi olla. Ja on hirveän tärkeää määrittää se, että meillä pitää olla jonkinlainen tiimijako. Meillä pitää olla joku niin kuin jako, roolijako sillä tiimin sisällä, että ketkä koollaa ja mitä ne koolla. Ja tosi tyypillinen jako, mitä tiimikompseisiin tulee, niin on se, että meillä on shot -callerit, meillä on target callerit ja sitten meillä on tämmöiset niinku yleiset huomiot. Jos ajatellaan vaikka, että meillä on kolme erilaista koolaajaa, niin miten, miten paljon henkilöitä näille pitää näille erilaisille rooleille määrittää? Niin shot callereita voi olla yksi tai niitä voi olla kaksi. Sanotaan, että niitä voisi olla yksi tai kaksi. Target callereita meillä voisi myös olla yksi tai kaksi. Ne voi olla samoja henkilöitä jopa kuin noi shot -callerit. mutta tuota, ehkä parempi on, että annetaan yhdelle tyypille vain yksi vastuutehtävä. Ja sitten on tämmöisiä observationeita, eli huomioita, kaikkea tällaisia niin kuin, yleisiä pointteja, mitä ihmiset huomaa, niin niitä saa antaa kaikki. Ja tämmöisellä työjaolla voitaisiin niin kuin, lähteä liikkeelle. Eli kaikki ei ole shot kaikki ei ole target vaan annetaan tietylle tyypille vastuu. Orat mennään eteenpäin. Aloitetaan shot callerista. Shot homma on näistä kaikista yleensä vaativin. Shotcallerin homma on ymmärtää tiimi ympäri ämpäri ja miten heidän kokonaisuus toimii vastustajaa vastaan kussakin tilanteessa. Shotcaller on tässä tapauksessa sama kuin pelillinen johtaja, eli in-game leader. Shotcaller tekee selväksi, millä kokoonpanoilla lähdetään liikkeelle. Ja mä oon tehnyt tähän esimerkiksi kaksi skrimeissä, eli harkoissa, hyväksi todettua strategiaa per mappi. Ja jokaisella joukkueella mä toivon, että te teette tällaisia hyväksyttorettuja todettuja stratteja. Ja nimeätte ne jollain kivalla tavalla, että ihmiset tietää, mistä on kyse. Ja mä oon tehnyt tähän kaksi esimerkkiä. Meillä on esimerkiksi Kingsrovi hyökkäys. Kingsrovi jättäkki. Meillä on stratti ykkönen. Ja me kututaan sitä Death Balliksi. Meillä on siihen Death Ballin kuuluvat herot, Sarja, Lucio Moira ja Mei Reaper pelityyli tällä kompilla on se, että mennään Lucio haastamaan frontline ja koitetaan yllättää vihollinen meidän main seinällä, eristää se ja saadaan sillä pikki. Tämä on meidän ensimmäinen stratti Kingstrovin A-pointille. Ja meillä voisi olla toinen stratti, mikä me ollaan myös todettu hyväksi, ja se voisi olla vaikka tällä nimellä Dive Ball. Herot siinä, mitä me käytetään, vaikka Reiska Sarja, Anna Seni ja Kenji ja Hanso. Ja pelityyli, mitä me tällä stratilla tehdään, niin voisi olla vaikka se, että me pelataan varovaisemmin pidempää matkaa. Esimerkiksi sieltä ö, pylvään tai mikä patsaan ympäristöstä eli me pelataan tällä pelityyllä, niin me poketetaan, kerätään ulteja, ja koetetaan saada Hansolla pikkejä off-angleista ja nojataan sitten vahvoihin ultikompoihin. Meillä on esimerkiksi Nanoblade ja Kraavilohi. Meillä on kaksi strattia. Nämä on skrimeissä hyviksi todettu. Me ollaan voitettu niillä paljon matseja. Niin meillä on kaksi strattia. Shotcaller tietää nämä ja kaikki tietää tiimissä, mistä on kyse, jos puhutaan näistä kahdesta strategiasta. No niin, jos shotcaller sanoo King's Roviin hyökkäyksen hyökkäykseen että me mennään stratilla yksi, niin kaikki silloin tietää, mitä tehdään. Minkä heron jokainen pikkaa, mistä me suunnilleen mennään ja miten me käytetään abilityt sekä mihin me meidän voittaminen perustuu. Tämän jälkeen Shotcalleri kollaa, mistä me mennään ja mitä me tehdään. Shot ottaa myös huomioon ultitilanteet, niin omilta kuin vihollisilta, mikä lisätään siihen strategiaan. Sitten me voidaan lisätä, kun me opitaan, opitaan tuota tiimin kommunikaatio, meidän strategiat hioutuu, meillä tulee tämmöisiä voittavia strategioita, niin me voidaan lisätä niihin semmoisia koodinimiä, minkä ihmiset ymmärtää. Yksi yleinen, mitä käytetään, on tämmöinen dry, on niinku kuiva. Ja tämä koodinimi tarkoittaa sitä, että me ei käytetä ulteja vaan me pelataan aggressiivisesti ja koetetaan houkutella vastustaja uuteen. Ja tässä on sitten muutama tämmöinen NS-esimerkki, niin kuin tämmöinen logiikka-esimerkki, miten me voitaisiin esimerkiksi Kingsravi hyökkäystä lähteä niin kuin skrimeissä harjoittelemaan. Kaikki alkaa siitä, että shotcalleri callaa esimerkiksi näin. Me ollaan, me ollaan äh, tota noin spawnissa, niin shot sanoo, että mennään hotellin kautta dry flankille. Fokusataan backline. Tämä on se call. Sitten me tehdään sen planin mukaan. Jos onnistutaan, niin hyvä. Me jatketaan seuraavaa mapiosaa. Silloin meillä on siellä uudet stratit. Tai me voidaan mennä sillä samalla. Mutta shot koolla. calla. Mutta jos me epäonnistutaan, niin me kerätään ne informaatiot, mitä me saatiin siitä ekasta fightista. Ja mietitään nopeasti, mitä tehdään toisin. Esim, jos me kuoltiin vaikka siihen, että niillä oli hiilerit high groundilla, me ei päästy siihen backlinein käsiksi. Niin sitten me mietitään, tehdäänkö herran muutoksia, muutetaanko esimerkiksi tankit diveen ja lähdetään sitten haastamaan high groundia. Vai koetetaanko me uusiksi sitä samaa, mutta me tehdään sitä vähän eri lailla. Esimerkiksi ei mennäkään hotellista, vaan mennäänkin, mennäkin tota, vaikka, vaikka patsaalle, yritetään päästä pointille, tai kenties pistetään meidän, meidän depsit flänkkä tai jotain, niin kuin tehdään nopeita iteraatioita, nopeita iteraatioita. Ja tässä on myös skrimeissä sallittu, että otetaan pause. Jos me hävitään teamfightti ja me saavaan informaatio, niin kuin, että minkä takia me hävittiin. Okei, me hävittiin sen takia, kun hiilerit oli niin saavutettu, saavutettamista, saavutettamattomissa. Saavuttamattomissa. Se on se oikea suomen kieli. Saavuttamattomissa. Niin me, meidän pitää heti keksiä sinne ratkaisuja. ratkaisu ja me voidaan pausea ja miettiä, mitä me tehdään. Mutta sitten itse tiimi ää, niin kuin tämmöisessä turnaustilanteessa, niin näin ei saa tehdä, vaan silloin pitää olla jo ne stratit tavallaan mietittynä ja silloin vaan tehdään sitten pieniä muutoksia. Pitää kuitenkin muistaa, että harjoitus tekee mestarin ja, ja, ja tota noin, niin muistaa, muistaa se, että informaation pohjalta tehdään aina hyviä ratkaisuja. Mutta pointti on, se, pointti on se, että shot calleri kollaa, mistä mennään ja mitä tehdään. Nyt meillä on esimerkiksi Kravi ja Lohi, meillä on, meillä on tottana Sarja Uulti ja meillä on Hansa Ulti, niin me voidaan esimerkiksi käyttää ne. Shot voisi koolata esimerkiksi, että me mennään mainista Kravi, Lohi, Black Backline ja Rinse and Repeat. Tämä on niin kuin, näitä to, toistetaan, toistetaan näitä, näitä niin kierroksia niin kauan, niin kauan, että me voitetaan. Alright. Mä tosta muuten meidän peli. Jos shotcallerin homma on enemmän ottaa taktikoita, taktikoita pelikirjasta, niin target callerit ovat sitten niitä, jotka pitävät tiimitaisteluiden prioriteetit kohdalla. Hyviä target callereita, niin kuin rooli nimissä, ovat esimerkiksi healerit tai tankit. Ja näitä target callereita tulisi olla esimerkiksi yksi tai kaksi henkilöä. Hyvä target näkee viholliset sen mukaan, miten helposti ne on tapettavissa. Jos joku on huonossa positiossa, low health, tai kenties vailla abilityjä, niin silloin on hyvä target tappa On tärkeää, että joku koolla niitä targetteja jatkuvasti, ja muiden pelaajien tehtävänä on kuunnella ja koettaa keskittyä vain ja ainoastaan niihin targetteihin. Hyvät, hyvät, hyvät tiimidepsit niin on sellaisia, jotka ampuu päiden lisäksi myös niitä päitä, mitä me fokusataan. Koska tässä pelissä on paljon hiiliä, tässä pelissä ei kuitenkaan ole niin paljon hiiliä kuin damage. Mutta se damage pitää saada riittävän purstina. Se on tärkeää. Bursti damage on Overwatchin A ja O. Sinun pitää pystyä burstaamaan joku targetti mahdollisimman nopeasti alas. Silleen, että sitä ei kerkeä hiilata. Ja tässä tässä niin kuin hyvät tiimit on tehokkaita fokusaamaan tiettyä targettia, joka koolataan. Ja se pystytään yhteisvoimin tappa. Viimeisenä tämmöisenä roolina tiimissä on sitten nämä, tai viimeinen koolityyppi on sitten nämä havainnot, eli observaatiot. Jokainen saa koolata parhaan kykynsä mukaan, jos vihollinen esimerkiksi flänkkää. Tai jos joku on low healthy, tai joku tärkeä ability on käytetty. Jokaisella herralla on joku ability, joka on sille hahmolle elintärkeä. Ja tässä on muutama esimerkki esimerkiksi reiskalla, jos ei ole shieldia. Hogilla ei ole koukkua, ei henkäisyä. Sarjalla ei ole kaverikuplaa, omaa kuplaa. Analla ei ole nadeja, ei sleepiä. Kensillä ei ole deflektiä, dashia. Treisellä ei ole recallia ja niin edespäin. Kun jokaisella hahmolla on ne tärkeät abilityt, niin jos näette, että niitä käytetään, niin silloin niistä tulee hyviä targetteja tappa. Ja hyvä target calleri ottaa myös huomioon tämän informaation. Eli jos joku kollaa, joku kollaa, että tota noin, niin hogi käytti henkensä. tai hogilla ei ole koukkua, niin silloin target calleri voi olla silleen, no katsotaan, onko se semmoisella positiolla, me voidaan tappaa se, ja sitten me kollataan hogi hokilla ei koukku, hokilla ei mennä. Yleiset, nämä yleiset huomiot kuuluu kaikille. Eli tiimifaittien välillä, jos pitää miettiä muutoksia strategiaan tai kenties tehdä heromuutoksia, niin kaikki ovat tervetulleita antamaan tätä hyödyllistä informaatiota shotcallerille. Esimerkiksi me voitais, jos mä olisin vaikka, mä en olisi, olisi shotcalleri, mä en olisi target calleri, niin mä voisin sanoa teamfightien välissä, että Tracer on jatkuvasti flankillä. Tästä syystä hiilerit kuolee ja tästä syystä tankit kuolee. Meillä on tästä observaatio, meillä on tästä havainto tästä asiasta, tästä ongelmasta. Niin me voidaan ehdottaa tosi nopeata muutosta meidän pelityyliin. Esimerkiksi että käydään yhdessä puhista flankkitiet, tai että hiilerit pelaa pareina, tai että vaihdetaan hiil, toinen hiileri esimerkiksi Brigitteen, ja näitä ratkaisuja on monia. Tärkeintä on se, että niin tiimin toiminnassa kuitenkin se, että Overwatch on hero-based shooteri, ja näihin ongelmiin löytyy aina ratkaisu. Se ratkaisu ei ole pelkästään se, että vaan se on se, että me niitä voidaan niin yhdessä miettiä, niitä ratkaisuja. Ja se on, se on se, mitä mä haluan myös nähdä meidän Amegup-tiimeiltä. Mä haluan nähdä sitä, että tiimit adaptoituu, keksii niihin ongelmiin ratkaisuja. Skrimeissä tosiaan näihin asioihin voi ottaa pausen, mutta itse peleissä näihin pitää olla ratkaisut jo keksittynä, tai sitten pitää pystyä adaptoitumaan nopeasti. Ja lopuksi tähän, jotta tiimin toiminta olisi myöskin tehokasta ja yhdenmukaista, on tiimin ymmärrettävä myös paikkojen absoluuttiset nimet. Tällä ei ole mitään merkitystä, tällä ei ole mitään merkitystä että mitkä ne nimet ovat, kunhan kaikki tietää, mistä puhutaan. Eli Mä haluan kuulla yhtään koolia joistain tämmöistä suhteellisista paikoista, kuten täällä, täällä, tai vasemmalla, oikealla, takana, takana. Mä haluan kuulla yhtään tällaista koolia. Mä haluan kuulla enempi patsalla, catwalkilla, chokissa, pointilla. Mä haluan kuulla tällaisia juttuja. Nämä on absoluuttisempia kuin se, että sä koolaat, että täällä tai vasemmalla. Koska se yksinkertaisesti se vasen ja täällä on täysin riippuvainen siitä, että missä se kollaaja on. Ja muut ei tiedä, missä se kollaaja on. Ja tästä sitten päästäänkin siihen, että mä haluaisin, että jokainen joukkue omistaa ehkä tunnin, ehkä kaksi siihen, että käytte läpi nämä meidän Amekuppi 2 kartat yhdessä ja keksitte niille paikoille siinä kartassa nimen. Ja mulla on tässä yksi, yksi tota noin, niin, sivusto, missä on ehdotuksia näille nimille. Ja mä kopsaan sen tuosta. Mennään tsekkaa, tota. tsekkaa tää. Että... Täällä on tällainen eh, Overwatch Map callouts mä linkkaan sen myös tuohon chattiin. Tän nimi, tämän sivuston nimi on killping.com ja, ja tää löytyy varmasti kun googlee vaan. Tää löytyy Googlella muistaakseni, kun laittaa Overwatch Map Callouts. Niin täällä on tosi hyvä, on tosi hyvä niin kuin jokaisesta kartasta. Me voidaan täältä nyt etsiä, tota, etsiä tuolta meidän omekuppimappeja. Se on Ilios, se on Nepali, sekä ei ole. Leasing Tower esimerkiksi on meidän karttapuulissa. Niin käydään yhdessä läpi nämä. Ollaan kaikki Aika. samassa voisessa ja käydään yhdessä läpi näitä paikkoja. Näitä esimerkiksi tässä on ehdoteltu, niin kuin tässä on control center, niin tämä, tämä tota noin, niin serverihuone on tässä konnektori. Se, te voisitte kutsua sitä serverihuoneeksi, te voisitte kutsua sitä banaaniksi. Tässä sitä on kututtu konnektoriksi. Sitten se pointin yläpuolella oleva pikkuinen huone on nesti, sitten on pointti. Pointin molemmilla puoli on closet, eli closet, eli niin lähellä. Ja sitten on secretti, on niin tavallaan se, mistä menee sinne ulos se pikkunen, pikkunen kuja. Ja se ulkoo ulkoa pääsee sinne megaalle, sinne pointin ulkopuolelle, niin sitä kutsutaan tässä niin tasa tasanteeksi, platö. Sitten kun mennään noin lähemmäs sitä vastustajan spawnia, niin siellä on pimeä. Pimeä on se, mikä menee serveriin. Sitten on roketti, on tuo tötsä, Tuo Anustappi ja sitten on Pillaria ja niin edespäin. Sitten kun puhutaan taas eri kartasta, niin täällä on sitten erilaisia juttuja. Sillä on Pillaria, sillä on Maini, sillä on Rockia, Konnektoria. Joo, käytte läpi jokaisen teidän pelaattavan kartan näin yhdessä ja keksitte näille paikoille nimet. Ja sitten kun te olette siinä tiimitilanteessa, niin te voitte te voitte kollata ne niiden absoluuttisilla nimillä, jotka te tiedätte, mitä ne on. Ja te ei tarvi enää huutaa silleen, että täällä, täällä, sitten toinen huuta, no missä on täällä, no vittu täällä. <laughs> ja ei, ei päästä niinku mihinkään tällä, tällä tota kollauksella. Niin, jokaisen kartan käytä tälle läpi ja tota laittarilla oli myös hyvä peli tähän, Uh, hyvä peli tähän uh, noin, liittyen. Uh, he, he, pelasivat semmoista, että ne pelasivat custom ja, ja noin, uh, laittari niin meni jollakin herolla johonkin kohtaan ja muun tiimiin piti kollata, missä se on. Tämä on niin yksinkertainen peli, ei mene kauaa, käytä jokaisen kartan läpi, niitä on viisi tai kuusi niitä karttoja, mitä me pelataan, niin, niin pelaatte semmoista peliä, että menette custom loppuun ja laitatte yhden tyypin kiipeämään kaikkiin niihin spotteihin ja muut kollaavoisessa, missä se on. Tämä oli, tämä oli laittarin keksintö, tosi hyvä peli, suosittelen kaikille muillekin. Tämä, tämä tota, kerran kun sen oppii, niin sen jälkeen ei tarvi enää uudelleen oppia. Ja tähän, tähänpä oikeastaan sitten kitety ja päättyykin meikäläisen kommunikaatiokoulu. Onko teillä kysyttävää? Onko teillä kysyttävää? Eli meillä tosiaan pitää olla tiimissä roolit on shot on target callerit ja on sitten kaikki, jotka koollaan niin observaatioita. Äärimmäisen tärkeää on se, että tiimi ei puhuta mistään muusta kuin oleellisesta silloin, kun pelataan. Jätetään ne kaikki turha sen matsin ulkopuolelle. Ei voivotella, ei hurrailla, ei tällaista, ellei sitten tilanne on oikeastikin niin hallussa tai voitettu, voitettu Puhutaan absoluuttisilla termeillä, ei puhuta suhteellisilla termeillä. Ja sitten opetellaan stratteja ja niille hyvät nimet. Tässä oli niin kuin oikeastaan meikäläisen tämän päivän opetus. Toivottavasti saitte tästä hyviä juttuja irti. Ja toivottavasti saatte sen niin sen tiimikommunikaatio pohjan hyvälle, hyvälle tolalle, että ette tuota noin niin... Ette tuota noin niin, äh, niin väärällä jalalla liikkeelle. Mutta joo, kuka toitte? Raja kysyy, että missä on täällä. No vittu täällä! <laughs>